Say, mama, wanna be alright. Tää lähtee tää progis vai? Joo, paremmin soundi checkiä. Hurrikaanes nousi huipulle Suomessa silloin, kun rocknostalgia myös nousi suosioon. Miten tuo Hurrikaanesien nousu suosioon oikein tapahtui? Täysille. Täysin vauhti päällä koko ajan. Rocknostalgia on arvostettu sen jälkeen, kun se on noussut suosioon. Aiotteko te jatkaa tuon puhtaalla rock-tyylin vielä eteenpäin? Sekä että. Tiko-tiko vähän messa. Mitä tuo tiko-tiko tarkoittaa? Toisenlaista musa. Siis muunnatte sitä alkuperäistä rockia? Tavallaan joo. Albert Järvinen on teistä tehnyt soolo-LP:llään vähän muutakin kuin puhdasta rock'n'rollia. Oliko teillä mitään ristiriitoja, kun te teitte nyt tämän toisen levyn tuommoisessa musiikin linjassa? Ei ollut. Te soititte kaikki samaa tyyliä siinä mielessä. Siis uuden levyn. Niin. Joo. Miksi te laulatte englanniksi? Eikö Suomi sovi rockiin? Se sopii paljon paremmin meidän tyyliin laulaa englanniksi. Mistä se johtuu? Se istuu paljon paremmin siihen musaan. No jos nyt tarvittaisiin sitten etsiin sitä sanomaa musiikista, sanotaan, että Hector arvostelee yhteiskuntaa, Isokynä arvostelee tuollaista sovinnaisuutta, Juise arvostelee ihmisten ahdasmielisyyttä. Onko teillä jotain samanlaista sanomaa kuulijoille? Ei oikein. Vai onko? No ei meillä ole mitään semmoista sanomaa. Se on vaan niinku se sanoma, se musa. Silleen, että näkee, että niillä on hyvä fiilis jengille. Onko siis tunnuslausena se, että ei se mitään mitä tekee, vaan miten sen tekee? Joo. Tää oli teidän uusimmalla LP:llä yksi kappale. Joo. Mitä te oikeastaan haluatte sitten antaa yleisölle? Hyvän fiiliksen. Ja teidän mielestänne se riittää? Joo, niin että sehän joraa. Meidän musan tarkoitus on niin kuin antaa jengille semmoista fiilistä, että niillä on hauskaa. Mutta ei, musiikin niin ei siis tarvitse teidän mielestä tuoda mitään sen kummempaa sanomaa. No se on, se ei se mitään, miten sen tekee vaan. Ku
Kyllähän rockissa niinku ihan oma sanoma ja sit kannattais puhua tollasesta. Joo. Se on niinku sama kuin humppa Suomessa. Hurrikaanis voitti ennen joulua Euroopan Pop-Tourin kilpailun. Onko sen jälkeen tullut teille tarjouksia Keski-Euroopasta esimerkiksi? Tuo ohjelmahan radioitiin kaikki Euroopan maihin. Hei, sit mitään tarjouksia vielä on tullut, mutta... Aika hyvää puffia. Joo. Sitä on soitettu niinku Luxemburgissa ja BBC:ssä tuolla. Onko teillä tarkoitus lähteä kiertueen ulkomaille? Joo. Oletteko käyneet tähän mennessä? Ei. Esiintyessä te annatte semmoisen kaikki kolme teistä kovan kundin vaikutelman. Kovan kundin vaikutelma? Oletteko te kovia kavereita? Ei me mitään vaikutelmaa anneta. Te olette omia itse. Totta kai. Oletteko te herkkiä? Millä lailla? Ihmisiä. Kyllä jokainen ihminen on niinku aina herkkä. Se joskus on helvetti herkkä. Mutta teidän musiikkihan on tuommoista varsin rajua. Ja... No on siinä semmoinen oma viehätysvoima sitten toisetkin puolet, ettei se niistä tydiä ole. Niinku. Mikä teidän mielestä on parasta yleisö teidän musiikin kannalta? Paras yleisö. Se on mikä paras. Ikäistä yleisö? No se ei sitä voi sanoa. Se on niinku ihan 15-60. Riippuu ihan fiiliksestä. Että ei voi esimerkiksi maantieteellisesti jakaa sitä? Ei. Onko suomalainen yleisö erilaista verrattuna ulkomaalaisen yleisö esimerkiksi? Se on vähän vanhempaa niin kuin tuolla muualla yleensä yleisö. Niin kuin konserteissa ja tuollaisissa mestoissa. Niin se on vanhempaa kuin täällä Suomessa. Jos vielä palataan siihen, miten te pääsitte pinnalle. Oliko teillä ennen kuin te pääsitte pinnalle tarkka tieto siitä, että tämä linja tulee pääsemään suosioon, vai halusitteko te joka tapauksessa vetää omaa linjaa täysin? Ei meillä ollut mitään tietoa. Ainakaan niin kuin mitä muualla ja mitä täällä. Niin kuin, se on niin kuin vaan toi. Se kävi niin kuin noin. Niin. Tykkäs soittaa tuollaista musaa. Kaikki jätkät. Niin kuin, niin se tuli kai se... sattuma, että se tuli sit suosituksi. Just se musa, mitä me on soitettu. Niin, me oltiin niin kuin vähän aikaa edellä niin siinä mielessä. Sitten kun tulee vasta niin kuin noita ulkomaillakin niin tuommoisia bändejä, mitkä pamahtui tapetille heti. Kaikki tapahtui vaistonvaraisesti. Joo, suurin piirtein. Uskotteko te, että te voitte jatkaa vielä tällä linjalla? Täytyykö muuttaa linjaa? Yhtä vähän täytyy muuttaa kaikki siis linjaa. Se tarkoittaa kaikkia muitakin juttuja. Siis niin, sitä ei yksistään musiikkia. Se periaate pysyy kyllä niin kuin. Niin kuin vuosi menee eri numerolle, sitten musaakin muuttuu sit ihan itsestään. Minkälainen seuraava levy tulee olemaan? Parempi tietysti. Entä linjalta? Perus. Ei sitä oikein voi sanoa vielä. Sen näkee sitten. Kuka tekee ne biisit. Se muuttunut joksikun muuksi. Niin, niin kuin, ei me toimita minkään tommosen nimen alla. Niin, niin kuin, se on rockia ja se on, sit, se on se perusidea on sama. Se on vaan ilmeneisterin muoto. Te ette ole väsyneet rockiin. Joo, kiitoksia. Ja nyt mulla on sitten ensimmäinen vieras täällä, Mr. Del Monte. Kisse, tervetuloa. Kiitos. No niin, Kisse, sä oot nyt taas huulilla tässä ihmisten huulilla sen takia, koska Hurrikaanis tekee ensi juhannuksena niin sanotun comeback-keikan. Miltä nyt tuntuu? En mä osaa oikein. Tää on vaikea vastaus sun kysymykseen, koska jokainen tietää, että Ganes on Ganes aina.
Ja Ganes räjäyttää silloin, kun ne itse haluaa. Eiks näin? Ja me tehdään se juhannuksena ja that's it, but not shit. Ja, että on, tää on sitä. Ja fiilis on tällä hetkellä niinku hyvä. Keikolle tekee mieli. Joo. Kyllä. Hienoa. Ja tuota, tekee niin sämperisti mieli. Ootteko te kundien kanssa ruvennut jo treenaamaan? No, voi heittää pikku huulen tähän silleen, että lahjattomat harjoittelee ja sit lahjat, joilla on lahjoja, niin ne sitten, niiden ei tarvitse treenata. Miten sä, Kisse, hoidat sun omaa kondista yleensä? Miten sä teet, että sun kondis pysyy, että sä jaksat lavalla vetää tunnin niin, että hiki lentää gedoa? Uimalla. Tapiolan uimahallissa. Näin on, hyvä. Se on erittäin hyvä, koska sä saat jokaiselle sun kehos helkkari hyvä. Okei, toiset sanoo sille, että juokse ja spurttaa ja kaikki tämmöistä, näin? Mm. Mutta mä tykkään silleen, että se kaiken jutun voi hoitaa uimalla. Näin, koska sä saat liikuntaa jokaiseen lihakseesi ja jokaiseen. Sä oot kondista siitä. Sit sä voit kävellä ja otat happea silloin. Eiks näin? Näin on. Mites monte tässä tulee nyt joulu? Niin. Pari päivää on joulu. Mitä joulu sulle merkitsee? Nää on pikkusen rikki nää, niin mä toivoisin, että Beaversin Masse hoitas mulle uudet farkut. Ja kyllä mä uskon, että koska mä aina Beaversissä liikun, tai Beaversien farkuissa, niin et kyllä mä uskon, että Masse sen hoitaa mulle. Onks et sais, kato, jostain nurkasta se kuitenkin löytää ne yhdet farkut mulla. No miten itse joulu sulle niin kuin merkitsee sanana joulu? Rauhoitut se jouluna ja oot perheen parissa ja oot vaikka joulupukkina. Pukkina mä voin olla vaikka milla. Mutta siis joulu on mulle semmonen asia, joka on niin rakas ja syvällinen asia tänne näin, to my heart, että se on niin tärkeä asia joulu, että silloin rauhoitutaan ja mietitään tätä yläkertaa, eli Jeesusta ja Jumalaa, tämmöstä, niin se on mulle todella tärkeä asia, että joskus ihmiset ei monta kertaa ajattele sitä, miten tärkeä joulu on loppujen lopussa. Koska jouluhan on just se, mikä pitää olla. Semmoinen pyhitetty, hieno asia. Ja rakkauden asia, koska rakkaushan on todella. Se on joulu, se on lapsi, se on vaimo, tyttöystävä. Kaikki tää. Elikkä yhtenäisyys. Hienoa. Näin mä ajattelen. Hienoa. No mites nyt Ganesit on ollut lepäämässä tässä muutaman vuoden. Mitä Kisse on tehnyt nämä muutamat vuodet? Mä oon levännyt. Mä oon niin kiireinen liikemies, että mä oon ehtinyt tehdä edes mitään. Levännyt täysin laikerille. Sä oot kuitenkin tehnyt jotain keikkoja. No, semmosia satunnaisia. Ihan pieniä, pienimuotoisia juttuja, että ei ne ollut mitään semmosia, jos voidaan sanoa sille, että ne on ollut vain niin kuin ihan inside-juttuja, että ei niistä sanonut rahaa. Ja sit sä oot kuitenkin teit sinkun Bad Boys Clubin kanssa. Joo, se oli kova juttu. Perhana, se oli kiva juttu. Et nähdä, ja mä niinku, jos Twist näkee tän, ja Mato ja Järvinen, niin mä haluan niinku tosiaan sanoa, että kiitos kundit teille, että saatiin tehtyä tää juttu. Nimittäin ne on semmosia veijareita poissaalta. No mitä sä luulet, että Suomen kanssa nyt kun tulee tää juhannuskeikka, luulet sä, ettei nyt on noussut uusi nuoriso sen jengin tilalle, mikä kuunteli teitä, kun te olitte Pop Ykkönen? Mitäs nyt kun on tullut uusi jengi, ja tässä on välillä ollut kaikki maailman bändi. Mitä sä luulet, että ne ottaa vastaan tää uusi porukka sen, että Guns on back? Voinko mä sanoa yhden sanan tän koko jutun? Me räjäytetään.
sitä varmaan odottaa todella moni Suomen kansasta, sitä räjäytystä. Luulet sä, että Gunnesit on ensi kesänä kovempi kuin koskaan aikaisemmin? Oot sä itse kovempi kuin koskaan aikaisemmin? Vuoden 75 basisti, meinaat sä ottaa tittelin takaisin? Totta kai mä otan sen takaisin. Mutta mä en ota sitä sillä tavalla, että minä ottaisin sen tittelin, vaan jengi hiffaa, että mä oon ottanut tittelin takaisin ja lunastanut lupauksen. Tahtoiko se sanoa, että kesällä Monte heittää rasvaboltsin ja pleku käteen ja baanalle? Just like that. Elikkä, kato, niin moni sukupolvi, mikä nyt on ollut, siis sanotaan, mä puhun rock'n'rollista, siis sukupolvi, se vaihtuu niin kuin 5-6 vuoden aikana, niin mä sanon, että 60-12, niin jengi tulee katsomaan tätä meidän juttua. Onko sulla kisse paineita, koska kaikki odottaa, että te olette edelleen the one and only Gunness. Onko sun paineita, että jengi odottaa teiltä yhä? Odottaa meitä? Niin. Ei. Sä tiedät, sen takia, että koska jengi tietää sen, että me ollaan se, mitä ne odottaa. Ja ne tietää, siis yleisö tietää, ihmiset tietää sen, että me lunastamme lupauksemme. Hienoa, Kissi. Mä haluan kiittää sua ja toivottaa sulle hyvät joulut. Kuin myös. Ja mä haluan kaikille katselijoille kans hyvää joulua. Okei. Ja me ruvetaan tässä seuraavaksi katsoa semmoista ohjelmaa kuin Rikkaat rakkaat, jossa on vuorossa osa Me kaksi yksin erillään. En minä ainakaan rikas. Yhdessä. Voi vittu, ai mie en laittanut. Joo, nosta perkele siihen. Yes, man, pussy. Bassu, tuo bassu, se on, kato kun se on oja. Ja ihan moottorin, tää on lemmysaumi. Ota tällä mikillä, mä vedän siihen semmosen virvelijutun siihen. Tänään mulla vetää virveli enemmän tänne mun kaalikorvaan. Ja tätä kiivittää perälleen. Yeah.
Thank you.